Ootako rikki? No vähän. Eikä tää niin, kyllä se ei tää niin kylmää oo. Muistako tuolla oli ne markkinat siellä? Au, Mitä? kantapäällä. Muistako tuolla oli ne markkinat siellä? Tossa. No se on energiajuominen, miksi tommoseen pitäis mennä? Tai siis viimeis kun me mentiin sinne, niin sanoin, että eihän siellä oo. Sanoin, että siellä on jotain proteiinijuomia. Ahaa. Mitäs toista täällä? Kamerajuttu. Se on semmoinen putotaan. Niin. Mennään tuolta metsällä. Tuolla pitkään.
se. Mikä? Ei, mutta mä olin ihan väärässä metsässä olevana. Muistatko, kun tuolla juoksutettiin Misa? Mm. Muistatko vielä se? Miten se minkä takia? Mä otan kamerakuvaa tässä kohtaa, kun mä otan nää kuvat, mä otan videon YouTubeen. Mitä videoita sä otat nyt? No kun kävellään tässä. Tämmönen YouTube, kun mulla on oma YouTube-tili, mutta mulla on jostain videoa. Okei. Sen takia mä... Siinä on, sä kuvaat pelkkää asfalttia. No mitä sun pitäis kuvata? Maisemia näin. Okei, tää kahvi, kaikki mitä kaikki. No mulla siis kyllä mä välillä on, mutta... Mitä maisemaa mukaan näytettä? Se on mitään näytettävää, mutta... No kun me viitis hermoittaa, ihmiset voi hermostua sinne. No kaikilla on melkein... Nyt mäkin laitan kaikilla laittaa melkein videoita ne YouTubesta, mäkin vähän. Voisin mäkin välissä kokeilla. Mulla on YouTube-tili ja kaikki, mutta mulla ei vielä yhtään videoa. Niin sen takia. Eli mitä sitten? Niin nyt mulla vasta näyttää edessä. Eli Sittarissa, eli meidän pitää kävellä tosi se silta. Ei me kävele siitä, me mennään Rikmaista kävellään se silta sieltä sisältä. Niin se. Siinä vaiheessa mä en kyllä enää viitsi. En mä tiedä enää viitsi. Se on helpompi se tunneli sitten siellä. Aika pidä suurin piirtein mennyt, mä oon kuvannut jo nyt 8 minuuttia. No kun... Voisit nyt tässä olla asua. Mulla muistaa, että noin markit. Onko noin myrkyllisiä? Ei, duunissa se Mä muistan, että ne Anu on sanoo, helvetin että hyviä. se kerää noita. Niin oikeesti ne oli hyviä, mutta Sitten se tekee niistä jotain mehua. mä tein aina uskaltaisi syödä. Mut sit se laittaa siihen jotain itse muuvia. En mä kyllä nyt aina uskaltaisi syödä. Ei Silloin pienempänä mä tiedän, mä vaan söin. Ei ne on myrkyllisiä. Mä en edes muista nää. Paitsi nuo punaiset on kyllä myrkyllisiä. Ei oo nekään. Ai ei vai. No en mä ainakaan noita kyllä söisi. Sataaks täällä? Ei. Toivottavasti. Ai hyvä ilmanenkin. Tossa me asuttiin. Tää oli meidän kauppareissu. Ai tästä aina kävelitte vai? Joo, tästä me käveltiin. Te olitte pieniä. Miru oli rahtamassa ja... Tossa ei enää sitä jokea muuta kuin tossa oli se yksi joki. Ei se tässä ole. Oli tässä se yksi semmonen. Oliko se Tässä on musta ollut kuin joki, mutta se on näköjään mennyt umpeen. On tässä ainakin joskus ollut. Joo. Oli se. Kun... Niin Mitä? taas kato, kun mulla on YouTube-tili, mutta pitäähän muita videoita siinä laittaa. Tai mä mistään pellistäkään tätä videota rupet tekemään. Joo, ei se on tyhmä. Miro teki. Täytyy Mutta enää ne Miro sivusta täynnä on näitä mitä FIFA-juttuja, niitä videoita. Et sä katso se Facebook. Joo. Aina mä alan konsoliin, niin siellä aina lukee FIFA. Se peli, sit siinä on luketettu, että tää verkko. Katsotaan, Facebook. hän sanoo kasvuja. Piti kävellä lätäköstä. Kato. Joka on hieno pyörä. Se on kyllä niin.
Se äiti. Se on Lukas. Äiti. No, Olisiko me joku viikonloppu mennä taas Hakaniemeen? Tai Voi tää. tai Rautien, tai kauppatorille, tai Rautien torille mieluummin. Käytiin tarjota kautta. No, niin. Joo. Joo, niin, ja sitten joku viikko, sitten ensi viikonloppu. Ois voinut kyllä jo eilen tänne lähteä, mutta paljon mitä kelloa. Saisit varmaan vieläkin saa pysäköidä. No nyt se pussi tuli. No, mutta me ollaan jo Malmilla jo. Niin kävelläänkö me sitten siitä putkea pitkin vai? Muuta tänne. En. En mä ihan ylös. Nyt on Ei tän niin hirveän matkaa ollut kävellä. Vai? Ei. Eikö mulla vedet selviä? No ollaan nyt näkee, ollaan nyt periaatteessa. Nyt on tää räätyy. Valkoitettu liian nopeasti. Niin. Ei joten. Oikeesti. Niin mä siinä Googlesta, niin ei sitä löydy. Niin. Mä se löytyy näistä vanhoja luokkakuvia, mitä sieltä löytyy näistä koulurakennusta. Onko se muka Vantaalla se kansakoulu vai? No kyllä se oli yksi koulukuva. Joo, mutta sano sitä ääntä. Siellä oli vai? Niin. Ei.